Ottakaa tulla takaisin! This is gonna be good. Ja taas uusi vuosi YouTubessa. Ja mitä tällä kertaa muka teen eri tavalla? Kun mä oon kuollut, mä yleensä yritän jotain persettä. Kun tää Kusinen Game Show. Alussa kaikilla oli mukavaa, kaikki nauravat, kaikki oli jippii jappii, sitten minä mä sanoin, että minä olen paskaa, kaimin sisäinen saatana heräsi. Nonni. Aina pitää kaikkeen vitu striimaa ja sanoa nuo jutut. Mutta mitä te odotatte tästä Game Showsta saavanne irti? Koska tästä ei saa mitään irti, se on ihan varma. Mä oon tosissani, tää striimi on yhtä naulattu kiinni kuin Jeesuksen hautakammio. Koska mä naulasin sen kiinni. Odotas vähän. Se on auki. Tarkoittaako se sitä, että... Hei kaikki! Jeesus on palannut! Ai niin. Ei mulla ole ystäviä. Mitä vittua? Toimiiko tämä ollenkaan? Mitä vittua? Ja koska et ennen ole pitänyt game showta, sä puhut jotain hölynpölyä, mistä kukaan ei ymmärrä mitään, ja sä vahingossa puhut itses pussiin. Mä sanoin, että Jokeri on väärässä tässä kohtaa, koska Kai Mimmi olisi halunnut valita, että kun se sanoi sen ääneen, mutta eihän se nyt toimi taas näköjään silleen. Niin. Sinä olet hyljännyt minut. Se on hän! Rapukäsi, saksi, perse, Edvartti! Voi vittu, sä oot kusipää. Mitä sä täällä teet? Vuosia oli sinun kanava.palkinto. Ja nyt en ole mitään. En mä halua leikkiä sun kanssa, sä pelotat mua! Koita estää Pusino Balls. Jos et sä palata mun kanava.palkinnoksi, niin mä kerron kaikille, että sä tykkäät pesukarhuista. Se siitä, mä heitän sut kattilaan! Ei, älä tee sitä minulle! Kun aiheeksi tuli minun vanha käyttäjänimeni striimausalusta Twitchillä, ei porukan vanhin ystäväni osaisi vastata oikein kysymykseen. Häpeä, saatana! Mä oisin ollut väärässä, mä oisin vastannut. Mä oisin vaan sanonut tuukkis. Niin ja se on vissiin luultiin joskin toiseksi tuukkiksi. Ei kun mulla oltiin hevoseksi YouTubessa. Se on hevonen YouTubessa. Yes, me funny. Valaiseva ja kehittävä keskustelun jälkeen, jossa kävi ilmi, että minä olen hevonen YouTubessa. Valitettavasti joudun toteamaan, että aika syskoveli. Tuukkishevonen on vissiin kuollut, koska hänen videoitaan niin ei löydä YouTubesta. Eikä minua vituta se, että olen nykyään koira. Mutta hevonen saa silti enemmän näyttökertaa. Ostia! Wow! Kutsulinnan juhliin! Mikä kunnia päästä kättelemään Presidenttos Maximusta. Mä tarvin kravatin ja puvun. Kattokaa mun kutsua! Wow, mitähän mä kysyisin presidentiltä? Onkohan se vero-asiat kunnossa? Vai kiertääköhän se veroa? Vai mitähän se tekee elämällään? Oi hitsi kun jännittää! Mä ymmärsin tosi väärin. Linnanjuhlat. Onks Nakki presidentti? Tuli seuraavanlainen kysymys. Mikä on PlayStation-pelaaja Tuukkiksen lempi Super Mario-sarjan peli? Tarviiks tän oikeesti miettiä, kuka niistä ei tajua sitä kysymystä? Mä en ymmärrä kysymystä. Pelin pienimuotoinen toimimattomuus aiheutti myös sen, että jollain närhellä meni vähän tunteisiin. Vitun napin rukkaamisen kokonaan se menee vittu tähän, että tämä vitun peli ei anna painaa aikaisemmin. Ja sitten kun mä painoin, Jokeri oli silti eka, että aha okei. Ei oo mitäkään tunkkin ne paskamarjat. Saatana, pelatkaa keskenänne. Varoitus erittäin pahaa mieltä tulossa. No en minä vittu mitään tämmöstä alapäätä, jos vittu mikään ei saatana toimi niinku pitää. Nyt se vasta antaa. Noniin, okei, joo.
Ei, JM. vastaus. Otsa! Totta kai sen nyt tietää, että Game Show menee pieleen, jos sitä ensimmäistä kertaa pitää, mutta ei auta yhtä asiaa se, että JM lähti kesken kaiken. Vittu saatana. Lennä vapauteen, sinä ansaitset kaiken, mitä saamasi tielle tulee! Maitoa. Au! No mä sanoin kaiken. Meidän webkamerat on vituilla. Näkyy vaan meidän otsaat. Noniin! Onks nyt hyvä mieli? Näin vaan menee! Ei oo hyvä mieli kellään enää! Aaaaaa! Mä tuun hakee sut vittu ruumisuojelta saatanan mulla. Nyt sä tulet mun mukaan. Ja sä pelaat loppuun. Joku pikkunen lintunen. Runkatkaa niin perkeleesti. Minä vuonna sain persettä. Mullakin on haisunut 100 vahvasti. Käy suihkuu saatana. Kyllä Kaimi, mene mielelläni suihkuun, kunhan ensin puhdistat itsesi noista likaisista ajatuksista! Seuraava kysymys piti olla Pac-Manista, mutta kuka vittu oikeasti välittää sitä keltaisesta pizzaslaisista, joka sanoo vaan waka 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 waka! Minä vuonna Crash Bandicoot-pelin kehitys aloitettiin? Yes! Pussimäyrä vihdoin! Woohoo! Selvästi liian helppo kysymys, kun jopa Kaimi osaa vastata tähän oikein. Kattokaa miten onnellinen se on. Tästä vaikuttavasta merkkipallosta järkyttyy erityisesti yksi pelaaja. Mua ei vittu kiinnosta. Häntä ei kiinnosta. Jesus Christ. Postia. Rip. Hän tulee. God. Lip Daimler. Hei poikani, Wow, kato vaan. haluan antaa sinulle maailman ensimmäisen hevosettoman kärryn, jossa oli 4 pyörää. Daimler Motokytsä! En mä halua sitä. Oot tyhmä. Baari. Saiko Mario ikinä perstä Peachiltä? No nyt on kysymys. Kysymyksestä seurasi helvetin pitkä räntti JMiltä. Mut hei, otetaan aikaa kuinka kauan se oikeesti kesti. Oikein. Tämä on väärin tämä. Jos pelaatte Super Smash Bros. Ja Peachin sivu B on perse-isku, ja jos Peach käyttää perse-iskun Marioon, Mario saa persettä Peachiltä. Valheellinen vastaus on Ricked. Ja kun Veeppi olisi voinut vastata tähän kysymykseen, hän käytti aikansa jotenkin toisin, mutta kiitos siitä. Valitettavasti joudun mykistämään tämän kohtauksen copyright-suojatun musiikin takia. Hei Tunkis, miksi sä laitat Veepille nyt yhtäkkiä 1000 pistettä lisää? Tunkis. Luuletteko te oikeesti, että mä antaisin pisteet sen mukaan, kuka antaa mulle eniten rahaa? Mä oon reilu game show-isäntä. Kerrotkö sinä veroja? Joo. Tosi Ricked. Mä arvasin. Mitkä kaksi Sonyn omistamaa studiota ovat olleet yhteistyössä 90-luvusta asti? Ai mä saan Kaimi. vastata, okei, hyvä. Ei nyt. No mä sanon Square Enixin tässä ensimmäiseksi ja sanotaan vaikka, että sitten on voi olla se, että en tiedä muita. Se varmaan jää siihen se vastaus. Oi Kaimi, älä koskaan muutu. Minä vuonna ja mille konsolille Final Fantasy julkaistiin Japanissa? Game Show sisällä! Kuka seuraavista kilpailijoista ei ymmärtänyt kysymystä? A. JM Plays. B. Jokeripokeri 666. C. Kaimi. Vai D. Veppi. Vastaukset tulevat näiden mainosten jälkeen. Hei kaikki, unohdin sanoa, että sponsori ei tee kanssani sopimusta, ellei näe partaani pois. Mitä sä sanoit?!
Hupsa, mitä sun vieläkin tässä? Maistuuko kahvisi aina niin vitun paskalta? Me emme voi auttaa. Tämä mainos ei liity siihen. Hetkinen. Nyt tuntuu vähän siltä, että... Rapula! Mitä? Laitat sä jotain mun kahviin? Ei, vanhaksi mennyttä tissimaitoa. Luulisin. Joo. Vähän tuntuukin, että... Nytkö sinäkin pääsi pöydänkulmaan niin kuin minä? No siinä tapauksessa suunnista äkkiä Gamerbulk-sivulle, josta sinä voit ostaa kaikenlaisia tuotteita aina tissimaidosta, ei oikeesti tissimaitoa, shakerpulloihin. Ja koska Gamerbulk toimii Ruotsissa, sinun ei enää tarvitse odottaa tuotteitasi tullissa, koska ne ei jää sinne jumiin. Lisäksi Gamerbulk tarjoaa sinulle ilmaisen toimituksen minne tahansa Suomessa tai maailmassa, jos sinun tilauksesi arvo ylittää 80 €. Ja koska mä tarvin rahaa, käyttämällä etukoodia TUUKKIS saat 10% alennuksen jokaisesta tilauksestasi, minkä teet. Äläkä häpeä, jos tilaat tissimaitoa. Se on ihan ok. Ainakin me sitten tiedetään, että sä oot oikein neitsyt. Eli nopea kertaus Gamerbulk ja koodi TUUKKIS -10%. Toimi. Elikkä nää veikkaa. Mikä se kysymys oli? Minä vuonna mille koneelle? Mikä? Mikä? Final Fantasy! Koneelle, vaikka NES 90-luku, 89. JM. Ja sit kaikki on hiljaa! Totta kai mä arvasin. Pistä nyt ne mainokset pyöri. Ei mulla oo sellaisia. Nyt saa pitää tauon, jos haluaa. Pistä poke pyörimään siksi aikaa, kun haetaan vähän juomaa. Minä laitan ton muukin pyörimään. Tää sanokaa moikka. Voi vitu hamsteriina. Noi. Kuinka monta rintaa naisottelijalla oli yhteensä elokuvassa Dead or Alive? Mä laitoin tän ihan vaan teitä varten. No niin, kaikki markkinat ja mainokset lähtee vittu, koska tissit! Kaimin pitäis tietää tällä, kun on pelannut sitä. Seuraava aiheemme gameshowssa olikin kaikkien lempi pussieläin, romahdus pussirotta. No niin, peli alkoi mennä hienosti, mutta sitten mun menneisyys tuli ja puri mua perseeseen. Tämän kierroksen kysymykset ovat äärimmäisen epäröillä, jopa kilpailijamme eivät ole valmistautuneet näihin kysymyksiin, ja he eivät tienneet vastauksista mitään oikein. Jos et ole kresteitä, sinäkään et tiedä näistä yhtään oikein, joten poistu äkkiä paikalta, tai pysy täällä, koska mä tarvin näyttökirjoita tälle videolle. Mä saan rahaa! Makuuhuoneeseen. Mä siis tein videoita ennen makuuhuoneessa. Oh. Oho! Minkälaista? Ainoa kotivideoita siellä Tuukismith! Joo, näin. Tai oliko se sittenkin se sun toinen nimi Axel? Oho. Tuukka Pauli Smith. Oi Kristus. Tuukka Pauli Axel Smith! Voi elämä. Jota sitten kuvataan siellä makuuhuoneessa. Oh god. Nyt mun muistetaan tästä ikuisesti. Näin, hyvin meni. Ainakin mun videot on turvallisia työpaikalla toisin kuin Akseli Seppä. Mut siis, jos mä Anyway. tarkennan, niin Krok oli mun eka Oh no. Anyway. pelivideo, niin mä nauhoitin sen audion makuuhuoneessa. Nauhoitus meni joka nauhoitus. Just se. Joo. Paina playtä! Paino Niin. loadia! Niin. 110 pisteen kysymys. Mä otan ne teiltä pois, jos te vastaatte väärin. Kaimi. Jee, sininen. Omo, pass. Jokeri vastasi tähän kysymykseen oikein punaisella timantilla, eli... Eli
nyt Kaimilta lähti pisteitä, kun se vastasi väärin vai mitä? Mitä? Niin. Oho, unohdin mainita, että siirryttiin Crash 2 oikeaskin Game Zone, enkä mä oon muistanut vittu tehdä mitään kunnon siirtymän tähän, joten tää on vaan musta ruuta, että mä puhun tähän päälle ihan vaan rimasta. Tässä kohtaa myös kotikatsojille on pakko olla ilmennyt, että Kaimi ränkyttää sitä vastausnappulaa ja sitten vasta miettii sitä vastausta. Ja usein unohtaa sen koko kysymyksen ja aiheen. Siis missä pelissä? Hard Cold Crash. Olisiko se vaikka Cold Hard Crash? Niin Cold Hard. Mitä vittua, Jokeri? En mä siis syyllistä sua, Jokeri, jos sä haluat oikeasti syväjäädyttää kuin saatanan pussirotan. Pakastimeen, silleen niinku syötäväksi, joskus, uuniin vaan. Missä kentässä? Mä en nyt oikeesti, mulla meni nyt ihan muisti poikki tossa. Olisiko se ollut toi... Ruination? Ei. Varmaan menee arvauspin. Not the face, not the face! Tää kysymys on unbearable, joten monta laatikkoa kyseisessä kentässä on. Edelleen Crash Warped kyseessä, jos ei joku muista. Mainitse molemmat salaiset kentät, jonne ei pääse Warp Roomin kautta. Yhtäkkiä. Kaimi. Kaikista kilpailijoista. Vastaa täysin oikein. Ekkipus, Rex ja Hot Coco. Ekkipus, Rex ja Hot Coco on oikein. Mulla oli aivan nuo molemmatkaan. Suuren järkytyksen jälkeen, koska Kaimi vastasi oikein, Jokerilla oli mielessä vain yksi asia. Se hot koko. Kiva, nyt me ollaan kaikki kodittomia. Tässä kohtaa kaikki tarkkasilmäisimmät katsojat ovat varmasti huomanneet, että vaikka Kaimi ei vastaa mihinkään oikein, sillä on kaikista eniten vittu pisteitä! Game Show lopputuntien puolella porukan väsymys alkoi olla ilmiselvää, mutta ei se mitään, koska oikeita vastauksia silti löytyi muustakin kuin suusta. Level 6 kenttä, se keskiaikakenttä. Mikä se Keda joku kenttä? Mikä vittu se oli? G-Wiz on aivan oikein. Se on tasan 100 laatikkoa. Joo. Monta laatikkoa on kentässä Ekkipus Rex. Seuraava kysymys hämmensi Viippiä. Mikä on dinosauruksen nimi, jolla Crash voi ratsastaa? Mä veikkaan Dino. JM. Rex. Ei. Jokeri pokeri. Olisiko se vain Rex? Mä vaan vastasin sen jo, eikä se Sehän oli väärin. vastattiin jo. Erittäin hyvin kuunneltu sillä perällä. Mitä te ette voi muistaa sen nimen, se on niin saatana luutuna. Kattokaa nyt sitä, se on vihreä, se on limonaa, se on vitu söpö. Jokainen meidän kilpailijastamme on jollain tasolla hieman veeb, jotka eivät ole koskettaneet ruohoa. Ja jos on, niin se on ollut täys vahinko, ne on varmaan kuollut siihen. Mutta se ei kerro siitä mitään, että osaako ne vastata näihin kysymyksiin silti, jotka liittyy näihin animehahmoihin tai muihin hahmoihin, jotka mä oon vaan randomilla valinnut jostain YouTubesta tai Googlesta, koska mä en vieläkään ole kirjoittanut skriptiä tähän videoon, ja mä vaan höpisen tähän ihan lämpimikseni, koska mä en tiedä yhtään, mitä mä sanoisin tähän. Tyson. Tyson on oikein. Vittu, miksi mä olin silleen Taichi Agami? Minun nimenä Taichi Agami. Mitä vittu? Nimeä kuvan hahmo on. Taichi Agami. Nyt mä vaadin sen sukunimen ihan oikeesti tähän. En mä tiedä se etunimeä, rupee vaatii lisää vittu. Taichi Sora. Ei, se on vaan shippingia. Niin se on Chipin nimi. Mutta minä en anna sulle vastausta tästä. Ai siinä Nää sitten aina vittu. JM. Taichi Agami. Taichi Agami. Mitä sanoo Viippi vai sanooko Viippi mitään? Mä sanon, että toi on... Sanon, että toi on Kaimi. Näyttää kyllä ihan samalta ja pelikuva katoaa. No siis... Pillu. Sehän on turkis. No nyt. Kyllä tupi onnees. Sama näkö. Jokeri pokeri. Eikö se oo Sakari? Sakari, kyllä. Sakarin villapaitapeli. Ville Vesa Keskinen saa naisia. Tuurilla. No niin, nyt niitä naisia. Jesus Christ.
Mistä kamalasta pelistä PS1 on vastuussa nykyinen Bend Studio, joka teki Vitalle Uncharted Golden Abyss-pelin? Nyt pitää lukea toi kysymys ihan iteekin. Mistä pelistä PS1 on nykyinen Bend Studio vastuussa? Ja nimenomaan kamala peli. What could possibly go wrong? Aha. Mä en edes muista monta pistettä tästä saa. Ei tästä saa mitään. Tästä vaan menettää. Niinku tässä laittaa... Niin, tässä niinku lyön pottia pöytään. Tästä saa vaan huonon paha, tästä saa vaan pahan mielen, jos se nyt ihan niinku... Vittu mä vastaan. Mä vastaan kans niinku ihan tämmösen, minkä mä vaan ite teen, mikä on ihan vitun lahkeesta. En mä muista, onko se sitä ollut vastuussa. Miksi tossa lukee Viipin kohdalla answeri, mutta ei kenenkään muun kohdalla? Niinku me ollaan muut submitattu se vastaus. Ei mitään arvoa, mutta arvauksella mennään, koska... Nyt Urpis hiljaa! Visa. Urpis turpa kiinni nyt. Vastauksensa menemään, että se Se ei oo oikein, mutta siis älä nyt vittu sano mitään. Menee koko idea pilalle, saatana. Kaimi on tän Game Shown koko liha piivi, se tietää kaiken kaikessa, maistuu hyvä. Ei, en sano loppuun mitään. Kaimi myös voitti tän koko jutun! Millä logiikalla? Ei se vittu muista kysymyksiä! Ottakaa nyt joku saatana, mä oon täällä orjana vittu editoimassa tätä vaikka tää on mun oma video, mä en vieläkään pääse täältä pois. Vittu tää video kestää yli puoli tuntia, mä en vieläkään tiedä mitä mä sanoisin tähän loppuun. Tää on ihan saatanan pitkä video. Ja tulevaisuudessa tulee vaan pidempi. Vittu mä kuolen kohta! Yhteenvetomme tästä gameshowsta on se, että jos opit jotain, et oppinut mitään. Koska millään näistä tiedoista ei tee mitään. Okei, kiitti, hei!